Everything. We are recording. Good morning, dearest friends. Hello from Lapland and from the snowstorm. Oikein hyvää huomenta kaikille ja tervetuloa mukaan. Terveiset täältä Lapista keskeltä lumimyrskyä. We are very sorry that we were needing to change our link. Olemme pahoillamme, että joudumme vaihtamaan tuon linkin, and it looks like that some of you may not have been receiving it. For instance, I didn't got it either. So
We apologize, but we are going to send this recording. Olemme pahoillamme, että nähtävästi monet teistä ei sitten saaneet tätä linkkiä. Esimerkiksi itse en saanut myöskään, niin että ainakin tämä nyt nauhoite tulee teille. But let us go directly into our work, because today we are going to have these three countries, Myanmar, Russia and Yemen. We are not going to go through Myanmar totally, as we have been doing that already 2015, but we will do that again. But we will concentrate a few things today in all of these three countries. Ja menemme 3 maata läpi nyt tänä päivänä, Myanmarin ja Venäjän ja Jemenin. So let us start our work. So welcome once again to everybody. Sydämellisesti tervetuloa vielä kaikille. And we are going to have first the text by Tibetan from Dana 2 and from Esoteric Astrology. Ja käymme muutamia asioita läpi opetus uudelta ajalta ja sitten esoterinen astrologia. I hope you have the music okay. So this is coming from Esoteric Astrology. Tämä tulee esoteerisesta astrologiasta. The lines of demarcation as existing between the recognized areas of influence between the dweller and the angel are clearer than ever before in the history of the race. Kynnyksen vartijan ja enkelin tunnettujen vaikutusalueiden väliset rajaviivat ovat selkeämpiä kuin koskaan ennen rodun historiassa. Man knows the difference between right and wrong and must now choose the way that he shall go. Ihminen tietää eron oikean ja väärän välillä, ja hänen on nyt valittava tapa, jota hän tulee kulkemaan. The disciples of the world and the world disciple do see the issues today relatively quite clearly. Maailman oppilaat ja maailman oppilas näkevät tämän päivän ongelmat suhteellisen selvästi. Will experience win, or will the dweller be sacrificed with love and understanding to the angel? Voittaako laskelmallisuus vai uhrataanko kynnyksen vartija rakkaudella ja ymmärryksellä enkelille? This is the major problem at this moment. Tämä on suurin ongelma tällä hetkellä. Advanced humanity stands as the dweller on the very threshold of divinity. Edistynyt ihmiskunta seisoo kynnyksen vartijana aivan jumaluuden kynnyksellä. The angel stands expectant, absorbed in the presence, yet ready to absorb the dweller. Enkeli seisoo odottaen, läsnäoloon sulautuneena, mutta on myös valmis valtaamaan kynnyksen vartijan. Let us now recognize within us how this battle is going on in very subtle ways as well, very obvious ways, but also very subtle ways. Verittäytykäämme nyt tuohon taistoon, joka on nyt menossa hyvin hienojakoisilla tasoilla, hyvin näkyvillä tasoilla, mutta myös hyvin hienojakoisilla tasoilla.
Humanity has advanced in consciousness to the very boundaries of the world of spiritual values and the kingdom of light and of God. Ihmiskunta on edennyt tietoisuudessaan henkisten arvomaailman, valon ja Jumalan valtakunnan rajoille. The angel has come to earth in expectation of recognition. Enkeli on tullut maan päälle odottaen tunnistamistaan. An event of which the advent of Christ 2000 years ago was the symbol and the precursor. Tapahtuma, jonka Kristuksen tulo 2000 vuotta sitten symboloi ja oli edeltäjänä. This is the situation where all advanced aspirants are concerned. Tämä on tilanne, jossa kaikki edistyneet aspirantit ovat huolissaan. It is the situation also where humanity as a whole is concerned and the approaching hierarchy. Tilanne koskee myös koko ihmiskuntaa ja se lähestyy hierarkiaa. The consciousness of humanity from the higher and the spiritual standpoint functions today. Ihmiskunnan tietoisuus ylemmällä ja henkiseltä kannalta toimii nykyään. Through the steadily growing band of world servers, world aspirants and world disciples, jatkuvasti kasvavan maailman palvelijoiden, maailman aspiranttien ja oppilasjoukon kautta. Humanity today is the dweller, whilst the hierarchy of souls is the angel. Ihmiskunta on nykyään kynnyksen vartija, kun taas sielujen hierarkia on enkeli. And behind stands the presence of divinity itself. Ja sen takana seisoo itsensä jumaluuden läsnäolo. Intuited by the hierarchy, jonka hierarkia intuitiivisesti tietää, and dimly sensed by humanity, but providing in this manner that threefold synthesis. Ja ihmiskunta hämärästi aistii, mutta tarjoaa tällä tavalla tuon kolminkertaisen synteesin, which is divine manifestation in form, joka on jumalallinen ilmentymä muodossa. This is something what we, at the moment when we study our neighboring countries or countries in the world, that this approach and this, we may say that how the hierarchy looks now and waits, how humanity is going to choose. That is this great moment, opportunity and this challenge for every single country. Jokaiselle maalle, meidän naapurimaille ja koko maailman maille on nyt tuo haaste edessä. Ja hierarkia odottaa, mihinkä me nyt käännymme. That's why, as DK was pointing out, that the world group, the world disciples, has to act at this moment. That the weight of spiritual light is so strong that the choice in average humanity will be taken towards the light. Hierarkia odottaa ja sen tähden meidän oppilainen tulee saattaa aikaan tilanne, että valon painoarvo on niin suuri, että ihmiskunta, keskivertoihmiskunta tulee valitsemaan valon tien ja polun. It is possible, and we can see marvelous things already happening in the world, but we have also very alarming things happening in the world as well.
on tapahtumassa hienoja asioita, mutta myöskin hyvin hälyttäviä asioita. Ja niissä meidän täytyy olla tietoisia. So let us start our meditation. And we will in one point come to this point where we are aligning together and invoking help to these countries, Yemen, Russia and Myanmar. Aloitamme nyt tuon varsinaisen mietiskelyn ja sitten jossain vaiheessa tulemme siihen kohtaan, jossa joukkona yhteisrintamana kutsumme apua näille 3 maalle, Jemenille, Venäjälle ja Myanmarille. So let us align. Ja virittäydymme. Let us have a horizontal alignment. Virittäydymme nyt horisontaalisesti. Align horizontally with our group members who now meditate together. Virittäydymme ryhmän jäseniin, jotka tällä hetkellä mietiskelevät yhdessä. And visualize your triangles, and if they are many, in rapid sequence. Visualisoi kolmiosia ja jos niitä on useampia, visualisoi ne nopeassa rytmissä. See all the co-workers weaving in the light into the lower world. Näe kaikkien henkisten työntekijöiden kutoen valoa alempiin maailmoihin. Visualize us forming a spiritual unit of service. Visualisoi, että muodostamme henkisen palvelun yksikön. One group soul. Yhden sieluryhmän. In your own words, offer yourself to the soul. Omin sanoin tarjoa itsesi sielullesi. Now vertical alignment. Shift of your astral polarization onto higher astral levels. Siirrä astraalinen polarisaatiosi korkeammalle astraalitasolle.
a task that is occupying the attention of a very large number of disciples at this time. Tehtävä, joka vaatii huomiota suurelta määrältä oppilaita tässä ajassa. The reason for this is that a very great part of the work of the returning Christ will affect greatly the astral plane. Syynä tähän on, että palaavan Kristuksen työstä suuri osa vaikuttaa astraalitasoon. Disciples are therefore needed who can absorb, transmute and transfer light. Siksi tarvitaan oppilaita, jotka kykenevät vetämään itsensä, transmutoimaan ja siirtämään valoa. Sound the sacred word Om, clarifying the aura and the atmosphere, and the process to be followed. Lausu pyhä sana Om puhdistaen auraa ja atmosfääriä ja seuraavia prosesseja. Polarization upon the mental plane. Polarize yourself consciously upon the mental plane, tuning out all lower vibrations and reactions. Polarisoidu nyt tietoisesti mentaalitasolle, sulkien pois kaikki matalammat värähtelyt ja reaktiot. Hold the mind steady in the light. Pidä mielesi vakana valossa. And focusing yourself as high in the head as possible. Keskittäytyen niin korkealle pääkeskukseen kuin mahdollista. Sound the sacred word Om audibly, breathing it forth from the head to the heart. Lausu nyt pyhä sana Om ääneen, mutta nyt hengittäen se ulos pääkeskuksesta sydämeen. Spiritual triad. Orient yourself to the spiritual triad. Suuntaudu nyt kohti henkistä triadiasi. Through an act of the will and the imaginative use of the antakarana. Tahtosi päätöksellä ja käyttäen kuvitteellisesti antakaranaa. Today, the moment of adequate tension
in the life of humanity has been reached. Tänä päivänä on saavutettu riittävä jännite ihmiskunnassa. The angel of the presence and the dweller on the threshold are at grips. Läsnäolon enkeli ja kynnyksen vartija ottelevat keskenään. Humanity stands apparently at its point of choice. Ihmiskunta seisoo ilmeisen varmasti valinnan pisteessään. There is at this time, owing to the influx of the Shambhala force, the establishing of a peculiar relation or alignment between the constellation Taurus. Tällä hetkellä Shambhala-voiman tulon takia on olemassa erityinen suhde tai viritys Härän tähtikuvioon. With its own specific alignment with the Pleiades and Great Bear. Sen omalla erityisellä linjauksellaan Pleiadiin ja isoon karhuun. The planet Pluto and our Earth. Planeetta Pluton ja maapallomme välillä. And that is something which is important for us to hold in our consciousness. Because when you think about Taurus, it's the Earth sign. Pluto is now in Earth sign, in Capricorn. And then the Earth. They are forming the triangle. These energies are very powerful. The Shambhala impact, the last one by Tibetan, has been during the 2000. Ja tuo Shambhala impact, joka oli vuonna 2000. And it is still really descending and its effect is seen everywhere. Tämä energia nyt laskeutuu voimallisesti ja sen vaikutteet näkyvät joka puolella. This strong, powerful energy which is related to the will. Ja tuo voimakas energia, joka liittyy tahtoon, and thus affects all our countries in the world. Ja juuri sen tähden vaikuttaa jokaiseen maahan ympäri planeettaa. This produces much of the present world difficulty. Tämä aiheuttaa suuren osan nykyisen maailman vaikeuksia. And one of which the modern astrologer would do well to consider. Ja sellaisia asioita, joita nykyajan astrologin tulisi harkita. It constitutes a major cosmic triangle at this time. Se muodostaa tällä hetkellä suuren kosmisen kolmion, conditioning much that is now happening, joka säätelee paljon sitä, mikä nyt tapahtuu. The import of this is that the energy of will, newly released by Sanat Kumara upon our planet, emanates via the head center of the planetary locus from the Great Bear. Tämän merkitys on se, että tahtoenergia, jonka Sanat Kumara vapautti äskettäin planeettallemme, virtaa planeettaloukuksen pääkeskuksen kautta suuresta karhusta. It produces a certain nations, races and individuals a welling up of the self-will or of the will to power, which is characteristic of the developed lower nature.
Se saa aikaan tietyissä kansakunnissa, roduissa ja yksilöissä oman tahdon tai tahdon valtaan, mikä on kehittyneelle alemmalle luonnolle ominaista. All these crises and problems and fights what are going on is based upon exactly how the Shambhala energy is affecting the lower nature. Kaikki asiat, mitkä tällä hetkellä liittyvät näihin taistoihin ja vaikeuksiin eri maissa, liittyy juuri tuon tahtoenergian, joka vaikuttaa alemmassa luonnossa. The wool, therefore, in expression is draw. Härkä on siis ilmaisussaan kaksinainen. And I think it is important for us to see that the new group of world servers is ruled by Taurus. On tärkeää huomata, että uusi maailmanpalvelijoiden ryhmä, sitä hallitsee härkä. And I think this group, exactly that reason, is the unit and the tool which can balance the world situation. Ja juuri sen tähden, koska uutta maailmanpalvelijoiden ryhmää hallitsee härkä, niin sillä on mahdollisuus tasapainottaa tätä prosessia. All of us are called now into work. Jokaista meitä nyt kutsutaan työhön. Today we see the willful dash of the lower nature of humanity. Tänä päivänä näemme kuvan ihmiskunnan alemmasta luonteesta, embodied in the forces of aggression, johon sisältyy aggressiota. As we can see, the humanity here and there is really heated up by the hate. Ja ihmiskunta on siellä täällä tuon kuumenneen vihan vallassa. And the purposeful progress of those people and peoples who seek. Mutta sitten niiden ihmisten ja kansojen tarkoituksellinen edistyminen, jotka ovat niitä, jotka etsivät. Even if without full understanding, to work out the plans of God, proceeding in spite of each other. Vaikkeivät täysin ymmärtäisivätkään Jumalan suunnitelmien työstämistä ja siten edeten toisistaan huolimatta. That is as far as the evolutionary process have yet taken humanity, and hence the critical situation now to be found. Ja tämä on se, minne evoluutioprosessit ovat saattaneet ihmiskunnan, ja siksi kriittinen tilanne, mikä on nähtävissä. The cry is going forth for aid. Mutta huuto kaikuu apua, for relief, kohti vapautusta, for revelation, ilmennystä, for light, valoa, and for strength to shake off that which is evil. Ja voimaa heittää pois se, mikä on pahaa. People are united, all of them, in one stupendous effort to aid mankind at this time, to surmount the dweller on the threshold and to come closer to the angel. Ihmiset ovat yhdistyneet, jokainen heistä yhteen suunnattomaan ponnistukseen auttaa tänä päivänä ihmiskuntaa voittamaan kynnyksen vartija ja tulemaan lähemmäs enkeliä. This necessitates some greater help, and this help will be forthcoming when humanity and the hierarchy is one fused and blended effort stand with mass intent. Tämä edellyttää suurempaa apua, ja tämä apu tulee olemaan, kun ihmiskunta ja hierarkia yhdistyneessä ponnistuksessa seisovat massiivisessa pyrkimyksessä. Invoking that aid and expecting it also.
kutsuen tuota apua ja odottaen sen myös tulevan. So let us just for a while hold our silence. Ja nyt ihan hetken aikaa ylläpitäkäämme hiljaisuutta. And put emphasis in our minds to conscious fusion with hierarchy. Ja nyt tietoisesti virittäytyen hierarkian kanssa yhteistyöhön ja sulautumiseen. The judging with spiritual light and force can now take place. Latautuminen henkisellä valolla ja voimalla voi nyt tapahtua. The true quiet of union. Todellinen yhteenliittymisen rauha. We are now going to go into the particular countries. Nyt liikumme kohti näitä määrättyjä maita. And we will have then a short little invocation and a complete silence with each of them. Ja jokaisen kohdalla pidämme pienen kutsun ja hiljaisuuden hetken. What we try to do is that we can try to build unmoved consciousness. Me pyrimme tuossa hiljaisuudessa rakentamaan liikkumattoman tietoisuuden. As we keep a period of complete focused silence, we concentrate upon those countries, kun me pyrimme pitämään täydellistä keskittynyttä hiljaisuutta, keskittäydymme noihin maihin. And we seek to present an obstructed channel for the inflow of light, of love and of help and of solution from the hierarchy. Ja niin pyrimme tarjoamaan esteettömän kanavan hierarkian valolle, rakkaudelle, avulle ja ratkaisulle ja niiden vuorotukselle. Let us now focus upon Yemen. Virittäytykäämme nyt Jemeniin. As you know that there is the war, constant war between Saudi Arabia. Kuten tiedätte, sota on menossa Saudi-Arabian kanssa. There is absolutely devastating famine because of this war, and particularly these little children
is suffering about 5 million. No, it is including about 12 million children only. 24 million people are under this suffering. Jemenissä noin 24 miljoonaa ihmistä kärsivät ja joista 12 miljoonaa lasta kärsii nälänhätää. There are protests going on, and this, if you look these all the coming countries, the people have started to protest and demand better conditions. Nyt näissä kaikissa maissa, joihin keskittäydymme, joka maassa on hirvittävän suuria protesteja. Ihmiset ovat alkaneet protestoida. Yemen is also suffering of a very bad corruption. Jemeni kärsii myös erittäin pahasta korruptiosta. Right human relations are hardly any. Oikeita ihmissuhteita on tuskin ollenkaan. United Nations, UNESCO as well, has been warning that this is a living bomb is now developing in Yemen. UNESCO ja yhdistyneet kansakunnat varoittavat, että elävä pommi on muodostumassa nyt Jemenissä. So let us go into also silence. Menemme nyt tuon hiljaisuuteen. And we will invoke the soul qualities. Me kutsumme sielun voimia. We are invoking hierarchy to come for aid. Kutsumme hierarkiaa avuksi. And we visualize that the angel of presence is able to absorb the dweller of Yemen. Ja näemme, kuinka enkeli nyt sulautuu tuon Jemenin kynnyksen vartijan kanssa. Let us create this unobstructed channel. Virittäytykäämme ja muodostakaamme esteetön kanava. Let us have 2 minutes of silence. Ja pitäkäämme 2 minuutin hiljaisuus.
Let us visualize the Christ in the heart of Yemen. Visualisoimme Kristuksen Jemenin sydämeen. And let us now focus upon Myanmar. As you have been following, there just happened that the army took over. Kuten olette seuranneet, Myanmarissa armeija otti nyt vallan. And it is in that sense illegal. The reason what they say is that the election what happened just last autumn, according to their opinion, is that it was stolen. The same idea what has been going on in United States. Ja tuo syy tuohon oli, että vaalit olisivat sitten heidän mielestään varastetut, ja sama idea nyt kun menee Yhdysvalloissa. And this is how humanity responds to the will energy of Shambhala. Ja tällä tavoin ihmiskunta vastaa Shambhalan tahtoenergiaan. There are a lot of thousands of people who are showing their opinion, but peacefully. Hyvin rauhallisesti ihmiset osoittavat mieltään. However things are and how they are developing, they should go in the process of legality. Joka tapauksessa mikä tahansa prosessi tapahtuu, se tulisi mennä aina lain mukaan. These tendencies in humanity that we just come and take power is something what belongs to the old world. Se, että vain tullaan ja otetaan valta, niin se kuuluu vanhaan maailmaan. There are a lot of violent actions, and again also the violence against human rights. Hyvin paljon väkivaltaa ja ihmisten kohdistuvaa väkivaltaa. There was a process during the past years to come to the more balanced ways of approaching. Viime vuosien aikana oli suuntaus tuohon tasapainoisempaan etenemiseen. We know that the process is difficult. Tiedämme, että tuo prosessi on vaikea. We do not know everything. We do not know the turns. It is obvious that the pure actions has not been taken. Tiedämme, että ei puhtaita toimintoja ole tehty. But this too is one of the big energy which is affecting now the energetic level in humanity as a whole. Ja tämäkin on nyt se yksi osa, joka vaikuttaa tuohon kokonaisuuteen. That's why let us now call help for Myanmar, ja siksi pyytäkäämme nyt apua Myanmarille. Let us invoke the law of the soul
descend in this kind of situation. Kutsukaamme sielun lakia, joka manifestoituisi tällaisessa tilanteessa. Let us invoke the loving understanding. Kutsukaamme rakkaudellista ymmärtämistä. Let us invoke these warring parties to be able to meet themselves. Kutsukaamme, että nämä kahdet tai eri ryhmittymät voisivat pystyä keskustelemaan keskenään. The new way, what belongs to the kingdom of souls, is that we respect each other. Sielujen valtakuntaan kuuluu, että me kunnioitamme toinen toisiamme. And we cannot use violence. Ja me emme voi väkivaltaa käyttää. So we will invoke wisdom into the situation. Kutsumme myöskin tilanteeseen viisautta. Let us again go into our focused silence, building the unobstructed channel for the inflow of light and love, help and solution from hierarchy. Keskittäydymme ja rakennamme esteettömän kanavan hierarkian valolle, rakkaudelle, avulle ja ratkaisulle. And let us have 2 minutes of silence. 2 minuutin hiljaisuus. Let us visualize the Christ in the heart of Myanmar. Näkäämme Kristus Myanmarin sydämessä. And invoking the protection of the solar angel of Myanmar. Kutsumme myös Myanmarin aurinkoenkelin suojelusta. And now we focus upon Russia. Nyt keskittäydymme Venäjälle.
And as you have been possibly following this Alexei Navalnyin situation, ehkä olette seuranneet tuon Alexei Navalnyin tilannetta, which is again situation where too strongly things have been polarized. Tilanne, joka on polarisoitunut liian vahvasti. And in that sense, illegalities have been trying to be shown that they are legal. Laittomat asiat pyritään näyttämään, että ne on laillisia. It is absolutely so when people are showing their protesting and showing calmly their opinions, it has to be allowed in the democracy. Ihmisten mielenilmauksille on annettava mahdollisuus demokratiassa. But it has been gone out of the hands, mutta tilanne on karannut käsistä. There are really also a lot of silence and this fight going on, which is not allowing a different opinion. Ja nuo taistelut, jotka eivät hyväksy toista ajattelutapaa. So we will not elaborate this more. I know that every one of you know about it. Emme sen enempää laajena, koska varmasti jokainen tietää tästä asioiden kulusta. So let us now invoke from hierarchy the help into this situation. That there would come also the actions of wisdom, että voisi tulla viisauden toimintamalleja. Also this ancient way of not being able to just calmly meet the other. Ja tuo vanha tapa, joka ei hyväksy toista, ei pystytä kohtaamaan rauhallisesti toista. We call upon the solar angel and the vision of the angel. Ja me kutsumme enkelin visiota. We build the unobstructed channel again. Rakennamme tuon avoimen kanavan. And we invoke the light. Kutsumme valoa, love and help, rakkautta ja apua. And solution from the hierarchy. Ja hierarkiasta tulevaa ratkaisua. We can visualize how the angel of Russia is absorbing the dweller of Russia. Ja näkäämme, että Venäjän enkeli imee itseensä Venäjän kynnyksen vartijan. So let us have 2 minutes of silence again. Ja 2 minuutin hiljaisuus.
Let us visualize the Christ in the heart of Russia and in the heart of this fight. Näkemme Kristus Venäjän sydämessä ja tämän taistelun sydämessä. Bringing the situation into the best solution. Pienen tilanteen parhaaseen mahdolliseen ratkaisuun. And we visualize the angel of presence now being able to reach the official level ja kuinka enkeli voi saavuttaa virallisen tason. Bringing forth the light. Tuoden esiin valon. Let us now focus to these following things. Virittäytykäämme nyt näihin seuraaviin asioihin. Visualizing that the world aspirant is standing with the hierarchy in mass intent. Nähkäämme, että maailman aspiranttien joukko seisoo hierarkian kanssa yhteisesti suunnatussa tavoitteessa. Which is directed towards the world of true values. Joka on suunnattu kohti todempien arvojen maailmaa. The values of the soul, sielun arvoihin. Better human relations, parempiin ihmissuhteisiin. And we see that in Yemen, Myanmar and Russia. Näemme sen Jemenissä, Myanmarissa ja Venäjällä. More enlightened living. Kohti valaistuneempaa elämää. In the world and in these three countries. Maailmassa ja näissä kolmessa maassa. And a better understanding between all men and peoples. Ja parempaa kaikkien ihmisten välistä ymmärrystä. We bring forth through us the demand in humanity, the demand
for the better conditions. Ja hiljaisuudessa vaadimme parempia olosuhteita ihmiskunnassa. And we visualize that the angel presence of humanity has truly the influence in every single country, in every single government. Ja niin, että läsnäolon enkelillä on joka ainoassa maassa hallintavalta, jokaisessa hallituksessa. And we visualize and feel how the light is increasing in humanity. Me näemme ja tunnemme, että valo kasvaa ihmiskunnassa. That the love is increasing in humanity. Kuinka rakkaus kasvaa ihmiskunnassa. And how the will is increasing in humanity, will to love and will to cooperate. Kuinka tahto kasvaa ihmiskunnassa tahtoon rakkauteen, tahtoon yhteistyöhön, will to good, tahtoon hyvään. We close our meditation with a daily dedication to the service of humanity. Päätämme edellä olevan meditaation jokapäiväisellä omistautumisellamme ihmiskunnan palvelemiseen. Renew your pledge to your master. Uudista lupauksesi mestarillesi.
Mantra of unification. Yhdentymisen mantra. The sons of men are one, and I am one with them. I seek to love, not hate. I seek to serve and not exact due service. I seek to heal, not hurt. Let pain bring due reward of light and love. Let the soul control the outer form and life and all events, and bring to light the love which underlies the happenings of the time. Let vision come and insight. Let the future stand revealed. Let inner union demonstrate, and outer cleavages be gone. Let love prevail. Let all men love. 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 And we have a vision of the beautiful world, beautiful humanity. Ja näemme kauniin vision maailmastamme ja kaunista ihmiskunnasta. The Christ Spirit shown everywhere, Kristuksen henki, joka näkyy kaikkialla. Looking into the future, how we will continue working and helping the Christ. Katsoen eteenpäin, kuinka keskittäydymme Kristuksen työhön ja valmistamme tietä. We sound the Om and thus closing our meditation. Lausumme Om ja siten päätämme mietiskelymme.
Thank you, dearest friends. Kiitämme jälleen, rakkaat ystävät. We continue tomorrow at the same time with them invoking, attracting money for hierarchical purposes. Ja huomenna jatkamme tähän samaan aikaan kutsuen rahaa, varantoja hierarkiseen työhön. And then in the evening at 7 p.m. we have a special broadcast. We are going to place the candles. You are going to get some information today. Ja huomenna on tämä erityislähetys, jossa siunaamme kynttilät. That is a certain type of purification of Mary. Se on eräänlainen Marian puhdistautumisen hetki. And also as a memory for the Christ, how he was brought into the temple. Ja myöskin muistojuhla, kun Kristus tuotiin temppeliin. So have a beautiful Saturday, oikein ihanaa lauantaita kaikille, for those who have Saturday, kaikille niille, joilla on nyt lauantai. And lots of love and blessings. Namaste. Ja oikein paljon rakkautta ja siunauksia kaikille. Namaste. Train.